jalkia, saa siitä aika hyvälaatuisia heittoja. Joo, Tobias Jokela kuitenkin on mies, jonka kanssa vaihtavaa puolustustakin voidaan pelkää. Jälleen sahaa soimaan. Karen Ross Bukacille. Catch! Donkissa! Tule käypäset käsiin. Heikolla puolella Kalle Peltonen. Ross. Hyppyheittoon. Jackson saa kättä eteen, mutta erittävästi Karen Ross upottaa puolustus päähän. Siinä ottaa Jokelan sisään, kuten myös Henry Boydin, joka nyt Rossia pakittaa. Ross. Ja poikki näyttää se kainalosta kahden pisteeseen. Tää on Rossin pelaamista ja keski. Karen Rossille tämä leikkaus tai rullaavalle Murphylle ja Murphy pääsee. Ja puikki lehti alas ja kainalosta kahteen pisteeseen. Hieno liike. Vapaalla kaudella Aido lähtee kuljettamaan. Karen Ross kattelee, että on varpaat viivan takana ja 3 pinnaa siitä. Hieno hyökkäys. Hieno, mistä mun mielestä tehdä tuossa ensimmäisellä puolikkaalla. Kyllä. Karen Ross kouvot paikalla aloittaa tämän toisen puolikkaankin ja Ross keskimatkalta naput. Sen jälkeen catch pallo hänelle vauhtiin. Aido. Ross tyhjässä kulmassa ja sieltä kakkonen jälleen sisään. Vaikka puhutaan lähelle korjaa, tulee koppi. Hyvät kädet, Tucker Richardson. Ross työtä palloa. Richardson, Walteri ja pehmeä on. Ross. Fifi Aidoilta tuodaan kohta sisään, sitä ennen Richardson uittaa. Karen Ross, pelialaisen hyppyheitto ei tulosta. Silmät toiseen suuntaan, pallo toiseen suuntaan, catch tarjoaa ja Karen Rosta. Sitten on hyvä kysymys. Murphy. Hyvä leikkaus Karen Ross ja Ross 2 pinnaa Gibson virhe. Se oli hienosti pelattu. Keskelle ja siitä leikkaa, mutta ne on toiminut. Tuolla kolkilla. Mäntysen kädessä roikkuu Richardson, Ross ja catch juoksee kenttää. Catch donkkaa. Sivurajaa pallo Karen Rossille. Ross. Pallo Tapeelle ja Tapee. Helpot 2 pinnaa. Tuonne korinalle. Karen Ross. Ollut tähän paikkaan luottaa edelleen. Ross. Lofton edessä. Tucker Richardson. Kyllä vain! Catch asettaa screeniä. Tokaarella Gibson vastaan Karen Ross. Ross keskimatkalta. Totta kai! Karen Ross. Pelimies viimeisen päivän.